Og. Jäi. Nice. Mikä on keltaisen käytössä? Yritin ottaa. Oudakkas. Sillä on varmaan askas vaan. Nice. Voitte pussin ode. Oi. Hän nosti. Heitti oikeesti flussin ode. Vittu, sieltä meidän se tulla. Siis, meikä luuli, et saha ampuu mua. Mä hypin tosta ehkä tossa kirkon pihalla vaan ihan mu... Manstori takana. Manstori, Manstori vika. Manstori vika. Yläkerta. Takerta. Heti kamaa. Naatti alas. Uusi auto, iisti. Perään, perään, perään. Joppe. Perkele haudan takaa. Noiriaan tuli tänne näin. Opis vielä. Koppi jäi. Mis vika? Mun kämppä. Missä pä? Ei, keittiö. Keittiö. Mä oon full tuu. Vittu mä eikä arvostaa näitä niinku full pohjaa painajia. Siis tiettäkö niinku se ei slop... Pikilläkin yksin päällä. Mitä vittua täällä? Jengi pomee täällä niinku. Tapetaan mekas norkut jo. Joo, tapet. Mis kahtaa? Joo. Jäi. Saksa oli. Tisus oli kaksaan. Joo. Tuli järjestä parissa. Se on. Läkettä parissa. Läkettä jäi. Fyystere vaitis yks. Nice. Face pitone erämmö. Joo. Miten on nää viivasia nää peli? Viivasia. Mä menen tekee ruokaa.